Joo, tässä taas. Vähän sellainen pienempi uutinen siinä, että tässä oli Keski-Uudenmaan lehti kai uutisoi siinä, että väkivaltaista lastahillin opettajat sai potkut, mutta se Helsingin hallinto-oikeus kumosi tämän potkut siinä, että Keravalla oli ollut tapaus, että erityisluokan opettaja oli pari vuotta sitten, 2017, joutunut rauhoittamaan useissa tapauksissa 8-vuotista poikaa luokassa ja pihamaalla, että tämä oppilas oli lyönyt ja potkinut muita oppilaita yllättävien raivokohtausten yhteydessä. Ja tässä vaiheessa se opettaja oli sitten ottanut tilanteen, että pitää yrittänyt saada hommaa haltu. Ja mainittakoon, tässä on hieno pieni mutta, koulun rehtori ja virka-apulaisrehtori oli pyytänyt opettajaa hoitamaan tilanteen muuten kuin pitämällä oppilaasta kiinni. Että tämähän on hyvin ikävä juttu. Irtisanottu opettaja sanoi, että se käyttänyt keinoja, jotka on opetettu niin sanotussa MAPA-koulutuksessa. Mutta tässä ei tämä oli sitten. Ja työnantaja ei täsmentänyt, millä tavoin oppilaiden henkilökunnan terveyttä vaarantanutta oppilasta pitäisi hillitä. Ei tietysti sanota tässä, että tämä on vähän mielenkiintoinen tilanne. Ja tässä se ei saanut ollenkaan varoitusta ja muissa. Ja sitten se annettiin potkut, mutta tähän on, tässä se hallinto-oikeus sitten sanoi, että ei käy. Ja mainittakoon, että Keravan kaupunki aikoo valittaa asiasta korkeampaan hallinto-oikeuden, että kaupunginhallitus päättää sitten tässä syyskuun alussa tässä vaiheessa, että miten käy. Siinä on aika mielenkiintoinen tilanne. Niin, miten sä siinä, jos et voi väkivaltaa käyttää, kun toinen oppilas hakkaa toista? Tässä muistan muutamia aika hauskaa juttuja. Muistaisin jotkut Simpson-jakson. Siinä rehtori huomasi, että koulussa oli levotonta, joten mitä se teki? Se palkkasi Bart Simpsonin niin kuin käytävän vahdiksi. Ja hommahan lähti toimimaan. Kato, Bart tunsi kaikki homma, niin kuin tämän sotkun, mitä koulussa tehtiin. Ja se niin kuin vastasi niihin ja torjui asioita. Ja sai koulun rauhoittumaan jossain vaiheessa. Tähän on aika mielenkiintoinen ajatus sinänsä vai mitä. Mainitteko, että tähän meni vähän tietyllä tavalla pieleen, vaikka ihan lopussa siinä vaiheessa, kun Lisa Simpson oli jotenkin kävi tiettyä vaihetta ja sitten ärsytti, kun opettajat ei tiennyt mitään, joten ne varasti niiden opettajien kirjat, joissa annettiin vastauksia, niin opettajat oli täysin tunareita, ne ei osannut mitään ja sinne joutui tarkistamaan kaikkien oppilaiden lokerikotit ja ne löytyi Lisan kaapista, mutta partennatti ensin otti syyn niskoille ja sai hemmetinmoisen määrän jälkiistuntoja ja koko systeemiin ja lopetettiin ja niitä. Mutta kumminkin. Tässä tapauksessa Bart pelasti siskonsa ja muu siinä vastaavasti tilanteen. Mutta sinänsä aika hieno. Tällä tavalla pystyisi saamaan. Mutta millä tavalla oikeasti pitäisi saada sitä hommaa hoito? Tässähän oli sitten, jos kaikki muistaa onnenpäivät, se varhain sarja Fonsi ja niin poispäin. Siinähän oli jotkut oppilaat, rupesi niin kuin, kun Fonsi meni paikalle ja muut, että mitäs tässä, niin rupesi heti Fonsin päälle niin kuin jotain vaahtoa tämmöinen. No, Fonsi ei tietenkään voinut lyödä lasta. Eikä ollut tehdä mitä. No mitä se meni? Odottakaa tässä. Se meni hakemaan serkkusa, sellaisen pienemmän, alaikäisen. Sitten se näytti, että okei, just jos te temppuilette sen Fonsin alaikäinen serkku, niin kuin se näytti, mitä teki sen Fonsin, niin kuin ne pari aikuista siitä, tinttasi niitä paria aikuista kuonoa aika ikävästi. Sitten se selitti, jos te teette tämän, niin mun serkkuni, tämän alaikäinen, niin rupeaa teille tekemään tämän. Eli olisiko tämä sitten se ratkaisu? Joo, mutta tämähän on niinku fantasiaa ja mitä komediaa ja muita vastaan, eli tällaiset ratkaisut. Mutta oikein sitten tämä onkin mielenkiintoinen tilante. Jos on oikeasti koulussa tai muualla raivopäinen ihminen, mietitään ensin aikuisena, jos tätä on tapahtunut. Jos jossain paikassa, jossain kaupassa, torilla tai muilla, joku ihminen saa raivokohtauksen ja rupeaa hakkaamaan ihmisiä. Tässä vaiheessa toivottavasti tietysti paikalla oli, että vähän vahvemmin ottaa kiinni, nopeasti pitää sitä maassa, tai kutsutaan vartijoita, poliisia, viranomaisia, jotka ottaisi sen homman haltuun ja saa sen kiinni. Okei, mutta mitä jos ne ei voi koskea siihen tai käyttää mitään väkivaltaista tilanteesta, että Suomessa poliisi antaa sähköhoitoa, tai vartijat antaa sumutetta tai muuta, tai sitten vaan yrittää ottaa sitä muuten kurissa. Mutta mitä tehdään, jos se on lapsi? Yleensähän nuorena
vanhemmathan yleensä, jos lapsi ei hallitse itseään tai muita, vanhemmat ottaa kiinni ja pitää sitä paikalla, että nyt rauhoitu, tämä ei oikein ja niin poispäin. Tällaista voi tapahtua. Ja oli, jos sillä on raivokohtaiset mielenterveysongelmia, ahdistus tai muuten, tai sitten pahimmassa tapauksessa sillä voi olla oikeasti joku aivojen juttu, että en tiedä, onko psykoottisia piirteitä tai muita, se on hemmetin vaarallista, ja jos niin, niin siitä ei tule aikuisenakin, voi tulla vähän rauhattomampi yksilö. Mutta en tiedä tätä tapausta, mutta perusjuttu, mitä jos oppilas käy väkivaltaisesti ja alkaa esimerkiksi hakkaata muita oppilaita jollain tavalla tai hyökkäämään kimppuun. Sellainen voi olla. Tällaisia tapauksia on niin kuin tässä tapauksessa. Millä tavalla oppilas saadaan kuriin, jos opettaja ei saa niin kuin edes koskea siihen tai muita? Joo, sehän on aika mielenkiintoinen tilanne. Millä tavalla sä oot aikuisen, joka on raivokohtaus, jos et saa koskea siihen tai käyttää voimakeinoja? Eihän tää on niinku millään planeetalla siinä vaiheessa. No, en mä tiedä, että pitäisikö sitten yksinkertaisesti palkata, että ottaa, palkataan se koulun kovis siinä, että kuule, saat hyviä arvosanoja ja muita, jos pidät tämän koulun muut häiriötekijät kurissa. Jos jotkut kiusaajat, jotka pahoinpitelee, hakkaa ne täysin ja siinä sitten toimii. En todellakaan ehdota tällaista, koska tämä on hemmetti. Tämä on suurin piirtein jostain sarjakuvasta, komediasta tai muusta. Mutta mitä hemmettiä pitäisi tehdä? Ei ihmekä, että se hallinto-oikeus vähän tyrmässä, mutta jos tämä menee korkeampaan oikeuteen ja torjutaan. No mitäs me sitten tehdään? Millä tavalla pidetään oppilaita, jotka hakkaa toisia kurissa? Pitääkö kutsua vanhempi? Sen vanhempi, joka, jolla on kai oikeutta. No itse asiassa en tiedä. Miten tässä muuten käsitellään, jos oppilas tai lapsi muuttuu väkivaltaisesti ja sen vanhempi tulee ja pitää sitä kurissa? Onko sillä oikeus tätä pitää kurissa tai muuta? Tämä onkin ihan mielenkiintoinen tilanne. Mä itse asiassa odottelen mielenkiinnolla, mitä tässä hallinto-oikeus ja korkeo-oikeus sitten päättää tässä tilanteessa. Joo. Varmaan hyviä ratkaisuja tulee tässä vaiheessa. Mä odotan kyllä mielenkiinnolla, että mitä ne oikein ehdottaa. Tässä kaikki. Jatko.